悪魔は従順な犬のよう、誰かが呼べば現れる。でも闇の悪魔を殺すにはその首を切り落とせばいい。Mikäs narkkaris täällä mun tontilla seisoskelee? Meinaat tuo tavaran palautus toisella puolella. Jos minulla olisi pamppu mukana, sillä olisi jotain muuta käyttöä tänne. Ai vittu! Otonaskyste. Missäs vitosta sä tulit? Vittu siin sulle. はい、捕まえました。簡単に言うと、ここヘルシンキで逃げ回ってたんです。え、mitäs vittu päästä tässä menee? Tässä käynyt joku vittu... 闇の魔物?ああ、ここヘルシンキで。あ、でも、今はこいつ捕まえたばっかりなんですけど。わかりました。はい、行きます。古い学校ですね。一緒に来て。Että niin tää on se Doom. Larppi. Sunnuntaina, se on 3 päivän päästä. Ja siis tää on paras asu, mitä mä oon ikinä nähnyt. Ne tulee joka kuukausi tänne. Moi, mä oon Pertti. Mitä vittu? Kibarashi niin on nari soo ne. Vittu! Päästä irti! Vittu töni koko. Niin vitun valoshowhimme tuntuu. Vittu festari. Vittu, ootko joku vitun mukaan jakutsasarja? Teistä et mäkin. Itseasiassa voiko liittyä teidän gengiin? Uudusai! No, shikamu, nani itteilu vaan? Mä osaan tää vittu kieltä. Ette! Mua vittu hyvä. Vittu. Arto Ylalta! Intu sextista! Maanikas! No niin, nyt mä näen takin. Ei vittu, mihin vittu? Tomare!
Moi. Mitä vittu? You're too late. Portal is open. はい、やつは死にました。真っ二つになってました。捕まった犯罪者のことですか？いや、やつも死にました。なので日本に連れて帰ることはできないですね。早いってこそ。はい、わかりました。また。